Moi vaan kaikki katsojat ja tervetuloa katsoa videoa retkekeittimistä. Ja tässä on sellainen ajatus tai asia taustalla, että ihan muutamia videoita koko kanavan historian aikana mä oon poistanut tuolta kanavalta ihan tämmöisistä häveliäisyyssyistä. Ja yksi on se, että mä tein semmoisen aika suositun videon reilu 3 vuotta sitten retkekeittimistä ja sitä on katsottu yli 10 000 kertaa. Ja mua vähän hävetti se video ja sitten toisaalta mielipiteet on pikkasen päivittynyt ja näin poispäin, niin nyt se video on dellattu ja tehdään täsmälleen samalla otsikolla uusi versio 2.0 samasta videosta. Ja sillä videolla nimittäin oli vähän semmoinen omituinen Twin Peaks musiikki ja sitten meikäläinen puhui siinä ihan kuin olisi niinku syönyt ylimääräisen annoksen jotain rauhoittavia lääkkeitä. No niin, morjesta vaan. Ajattelin pikaisesti puhua tämmöisestä asiasta kuin retkikeittimet. Ei siitä sen enempää. Lähdetään katsomaan näitä retkikeittimiä. Tämä video on tehty ihan palvelemaan sua sillä ajatuksella, että nämä on kaikki retkitarvikkeethan on aika hintavia kapistuksia ja sitten helposti tommonenkin asia kuin retkikeitin niin tulee hankittua sit useamman kerran siitä syystä, että ekalla kerralla ei ole ollut ihan silleen täyttä niin kuin tietoa tai ymmärrystäkään siitä, että mikä on itselle sopivin retkikeitin. Niin jos sä oot sellainen henkilö, joka on googlettanut tai YouTubesta hakenut tämän videon, niin tästä tulee sulle vinkkejä semmoisista sudenkuopista, mitkä sitten kenties pystyt säästämään tutustumalla aiheeseen vähän tarkemmin. Ja lähdetään liikkeelle vaikka Trangiasta. Mä oon ihan silleen Trangia-fani, se on tullut aikaisemminkin ilmi. Ja mä oon tehnyt Trangiasta ihan oman videon silleen pilkes silmäkulmassa, laitetaan se tohon. Niin kato se video, jos sua kiinnostaa erityisesti näistä kaikista vaihtoehdoista juuri se Trangia, mutta siitä syystä, että siitä on tehty niin kuin oma videonsa, niin mä en ihan käy täysin tarkkaan niin kuin läpi näitä, mutta mulla itsellä on 2 Trangiaa ja toinen on 2.5 ja 2.7, eli käytännössä se menee niin päin, että isompi Trangia on se 2.5 ja sitten pienempi on 2.7, eli ne menee tavallaan väärinpäin. Niissä on koko ero tämän verran ja tämä pienempi Trangia sopii 1-2 hengelle. Ja sitten on huomannut, että jos on 2 nälkäistä körilästä ja sitten liikutaan kuitenkin vaikka meloen tai kävellen 30 kilometriä vaikka päivässä, niin sitten tämä niin kuin vähän käy pieneksi kyllä 2 syöjälle, mutta sanotaan nyt, että jos on 2 silleen, sanotaan sinä ja sun lapsi, niin sitten se riittää, mutta 2 köriläälle voi tehdä tiukkaa. Mutta sitten on tämä isompi Trangia. Mä en nyt muista, onko tämä reitattu niin kuin 4 hengelle, mutta tämä on muuten ihan samanlainen, mutta ideana siis ylipäänsä tässä on se, että tässä on niin kuin myrskylyhty. Ei myrskylyhty, vaan niin kuin suoja. Tämä on myrskykeitin kai käsittääkseni viralliselta nimeltään, mutta mä en käy tätä sen tarkemmin läpi, mutta mä esittelen vähän sitä, että täällä on tosiaan tämä itse keittimen rakenne on tällainen, että se kasataan tälleen ja sitten tänne laitetaan tänne sisälle poltin. Sitten kattila tai paistinpannu sitten menee tähän päälle. Kattiloita aina Trangioissa. Käsittääkseni kaikissa niissä malleissa on 2 kappaletta ja ne menee tälleen sisäkkäin. Toinen on pikkasen isompi, toinen pienempi. Ja mä oon itse tykkään näistä Duossal-kattiloista, eli pinnotetut menee kyllä mun kokemusten mukaan rikki ennemmin tai myöhemmin, mutta ne on aika hyvin kestänyt. Ja sitten on pihdit, millä niitä kattiloita tai paistinpannua nostellaan. Ja semmoinen vinkki siihen, että tää kun on itselläkin pinnotettu, niin sitten tänne laittaa tiskirätin väliin ja laittaa se vasta sen jälkeen tuohon kokonaisuuden päälle, niin sitten tää ei naarmutu. Ja sitten täällä tiskirätillä on muutakin käyttöä. Polttimista sen verran, että mä oon itse upgradeannut tämän Trangian kaasupolttimolla, joka on tän näköinen. Ja tähän käy ihan normaali kaasupullo ja tää toimii sen jälkeen ihan kuin normaali kaasukeitin. Mut sitten tosiaan monella saattaa olla muisto jostain lapsuudesta, jostain seurakunnan retkiltä, missä Trangialla kokkailtiin Blåbandia, niin silloin oli useimmiten käytössä tää tinupolti, mihin laitetaan sinolia tai marinolia ja sellaista yleensä säilytetään sitten tällaisessa turvapullossa, mikä on missä on tämmönen aika hyvä korkki, että tää ei pääse läikkyy reppuun, niin tää nimittäin maistuu erittäin pahalta ja sitten se, että jos tätä menee ihan pienikin pisara sinne ruoan joukkoon, niin se melkein jää käytännössä syömättä se ruoka. Ja
Mä vihasin tätä niin kuin periaatteessa jossain vaiheessa ja hankin ton kaasupolttimen, mutta sitten mä ruvennut viime aikoina sitä miettiä, että loppujen lopuksi on tää kaikista niin kuin oikeastaan ympäristöystävällisin, ekologisin valinta toi Tenu, että nuo kaasuthan sitten tuodaan käytännössä Aasiasta ja sitten hiilijalanjälki on sitten sitä myötä mitä on. Mä sanon lyhyesti noista kaasuista sen verran, että mä oon itse testannut, jos talvella käytät kaasukeitintä, niin Primuksen ruskea pullo Wintergas toimii mun testin perusteella noin -20 asteeseen. Mä tosissaan jätin tän ulos koko yöksi kotona ja sitten aamulla oli ollut tosiaan yön ja aamun pakkasta -20 ja pistin tän tulille ja hyvin toimi. Ei ole välttämättä sitten pakko hommata sitä niin sanottua bensakeitintä, joka sitten katsotaan myöhemmin tuossa läpi, mutta toimii siihen asti ihan hyvin tämä kaasukeitinkin. Ja sitten semmoinen vaan yhtenä esimerkkinä, Jetboilin tämä Jetpower on niin sanottu 4 vuoden ajan kaasu, mutta mä oon tästä huomannut saman, että kun tuommoisissa Keski-Euroopan markkinoille tehdyissä kitkarenkaissa, että ei ole ihan Suomeen 4 vuoden aikaa, että hyytyy siinä pikkasen nollan jälkeen, niin ei enää toimi. Sitten mennään seuraavaksi, pysytään hetki vielä kaasukeittimissä. Mulla on tässä tämmönen setup, mitä mä oon käyttänyt esimerkiksi Caldoivin maastopyöräretkellä. Ja tää on sellainen en mä nyt tiedä mikä on raja, kun puhutaan kevytretkeilystä, mutta tää on se meikäläisen kevytretkeilysetti. Eli käytännössä tällainen, onko tää 07 titaanikattila, niin tänne sisälle mahtuu sekä keitin, että sitten pieni kaasupurkki. Että on niin sikäli tosi kompakti setti. Ja tässä on keittimenen MSR:n Pocket Rocket 2. Ja tää on niin silloin hyvä valinta, jos on ihan pakko säästää siitä painosta. Tää muistaakseni painaa 75 grammaa. Ja tässä on tällaiset taittuvat jalat ja menee tosissaan tosi pienen tilaa, mutta mä en tykkää jostain syystä. Tai kyllä mä tiedän miksi mä en tykkää tästä. Mä kerron miksi mä en tykkää tästä. Tässä on nämä kääntyvät jalat ja mulla on ainakin ollut tässä aina sellainen ongelma, että yksi näistä jaloista on vähän tällainen löysä ja sitten tää ruuvi on jotenkin rikki ollut aina nämä kierteet. Et kun mä yritän kiristää tätä, niin ei tapahdu mitään. Et se on niin kuin ikään kuin pohjassa, mutta sitten kuitenkin tää on tällainen lörppä ja mä aina pelkään, että se kattila sitten, niin kuin, että tää on vähän sellainen. Mutta sitten tosiaan, ja sitten tämä maksaa 2 kertaa enemmän kuin sellainen saman valmistajan, niin pikkasen järeempi, 3 kertaa painavampi, tommonen niin ikään kanssa kaasupullon päälle tuleva keitin. Niin jos ei ole ihan pakko olla näin kevyt, niin suosittelen ehdottomasti semmoista halvempaa, missä ei ole tällaisia kääntyviä jalkoja. Ihan vaan vinkkinä, että tällainenkin. Et näinkin pienellä pärjää. Minäkin olin siellä Caldoivissa kuitenkin, oliks mä 5 päivää ja kaikki ruuat tällä kombolla tein niin kuin kahveineen ja aamupuuroineen päivineen. Sitten mennään risukeittimiin. Mulla on siihen pari esimerkkiä. Ensimmäinen on tällainen ihan klassinen Savotan tällainen niin kuin pellinpaloista tehty laserleikattu risukeitin, joka menee tosissaan näin pienen tilaan kanssa, että se on tosi näppäri siinä mielessä. Ja sitten mä en nyt tätä kasaa, mutta mä näytän, että täällä on tällaisia pellinpalasia, mitkä sitten näitä on kaikille kyljille samanlaisia ja näin poispäin. Mutta näissähän on se huono puoli, että nämä nykyään vaatii sen luvan siltä maanomistajalta. Eli käytännössä näitä ei voi muuta kuin noissa valtion metsissä. Kansallispuistoissa esimerkiksi ne voi käyttää, mutta ei metsäpalovaroituksen aikana. Sitten on toinen esimerkki tuosta risukeittimestä tämmöisen pömpelin sisällä. Ja tässä on yksi esimerkki kans niinku tästä pakkaamisesta. Eli on käytännössä täällä kattila. Nyt en ole ihan varma, onko tämä toaksi, mutta kuitenkin muistaakseni toaksin kattila. Ja se kantena toimii tällainen pieni paistinpannu. Mä nyt näytän tämän, vaikka kyse olikin retkikeittimistä, mutta tämä setti on silleen niin kuin ihan kiinnostava, että sä pystyt yhtä aikaa esimerkiksi tekemään puuron tähän ja sitten keittelee vettä tässä ja vähän hauduttelee sitä, pitää lämpimänä sitä
esim. Puuroa tuossa kattilan päällä samalla kun keittelet vettä vaikka kahvia varten. Mutta se puuttuu noista useimmista titaanikattiloista, että tää on niinku silleen tosi kätevä siinä mielessä. Ja täällä sisällä on risukeiti, joka toimii vähän eri tavalla kuin toi Savotan syleeni. Ja täällä on Solo Stove, joka on mun mielestä turvallisempi risukeitin. Sitten kun puhutaan risukeitin kiellosta niin sanotusti, niin mun ehdotus olisi siihen se, että sallittaisiin nää, koska nämä on paljon turvallisempia, koska tässä ei ole niin suurta vaaraa, että käytännössä se sieltä kauheita kekäleitä lähtisi lentelemään, mutta tässä on niinku ideana se, että tässä palaa nämä palokaasut myöskin, että täällä on tällainen niinku seinämän rakenne, josta korvausilma tulee täältä sivusta alhaalta ja sitten tää palaa paljon tehokkaammin ja pienemmällä puumäärällä kuin ton toisen tyyppiset risukeittimet. Niin aurinko vähän paistaa nyt, en ole ihan varma, että näkyykö silleen hyvin kameroihin, mutta kuitenkin. Tää on silleen mun suosikki niinku risukeitin, mutta kuten sanottu, niin haluaisin käyttää näitä useammin kuin saan käyttää. Sitten unohtui tuossa äsken näiden kaasukeittimien yhteydessä näyttää, että jos mulla on toi Pocket Rocketti, niin se on aika tuulelle herkkä, niin mä oon ostanut Bilteemasta vaan tällaisen peltisen tai alumiinisen tuulisuoja, eli tää vaan sitten kierretään se keittimen ympärille. Niin tää on niinku parempi kuin ei mitään, mutta sitten tietenkin tilanteesta riippuen niin sitä tuulen suojaa voi esimerkiksi repuilla ja tällaisin mukana olevilla tavaroilla menemällä kiven taakse ja näin poispäin. Niin. Kuitenkin kaasun kulutus on sellainen, mikä huomattavasti sitten suurenee siinä vaiheessa, jos tuulee kauheasti eikä saa sitä estettyä millään. Sitten mulla on tässä esimerkkinä vaan, että jos mulla on näitä tällaisia keveitä kaasukeittimia, ettei ole trangia mukana, niin mulla saattaa olla sitten paistinpannuksi tämmönen titaaninen paistinpannu. Ei paina juuri yhtään mitään, mutta onpahan aika huonokin. Et saa aika paljon käyttää rasvaa ja tolle, ettei pala ihan kiinni kaikki tähän. Sitten, mitäs mulla on vielä jäljellä? Mulla on tuo monipolttoainekeitin, siitäkin on tehty oma videonsa, linkataan se tuohon ylös. Ja sillä samalla videolla mä itse asiassa puhun tuosta kaasun toimivuudesta kovalla pakkasella ja testaan sitä sillä videolla. Niin kannattaa se video katsoa, jos sekin aihe kiinnostaa. Mutta noin. Mulla on tosiaan monipolttoainekeitin, tai käytännössä käytän sitä vaan bensakeittimenä, niin on tehty itse tällaiseen Bauhaus työkalulaatikkoon, ja syy miksi se on tämmöiseen tehty, niin näkyy sillä videolla. Eli käytännössä kun tätä sitten, kun on ensin harjoiteltu kunnolla ja näin poispäin, niin tällä sitten talviretkellä uskaliaimmat vastoin näitä keittimen sekä teltan niin turvallisuusohjeita, niin jotkut käyttää näitä teltan lämmittämiseen, mikä on sitten pitää tietää mitä tekee ennen kuin siihen hommaan lähtee. Missään tapauksessa suosittele yhtään kenellekään. Ihmisiä on kuollut siihen ja että ei voi tapahtua mitään vakavampaa kuin teltan palaminen sit kun ollaan jossain erämaassa kauheassa pakkasessa. Niin. Mutta itse olen käynyt sen Ankarat avotunturit järjestää tällaisia kursseja, niin mä oon käynyt sen johdatus arktiseen hiihtovaellukseen, niin oon sitten niinku ihan saanut koulutustakin tämän käyttämiseen. Mutta täällä on Primuksen monipolttoainekeiti ja näiden niinku huono puoli verrattuna MSR vastaavaa on se, että nämä on ihan törkein kova niinku äänekkäitä ja tähän joutuu sitten, jos sitä haluaa parantaa, niin ostaa erikseen tällaisen äänenvaimentimen, mikä maksaa muistaakseni 70 €. Ja sitten tosiaan toimii bensalla ja sen bensan niin kuin se oikeastaan ainoa mun mielestä hyvä puoli on se, että se toimii kovassa pakkasessa. Että se en tiedä missä, varmaan 50 asteessa, mutta kuitenkin käyttö vaatii vähän enemmän niin kuin perehtymistä. Ja sitten tämä keitin ei ole missään tapauksessa yhtä hyvä kuin on tuommoinen trangia esimerkiksi. Että se tehon säätö on niin kuin aika heikkoa, varsinkin sillä MSR:n keittimellä. Tässä on niin kuin vähän parempi. Tämä on silleen niin kuin kulinaristin valinta tämä Primuksen keitin, jos niin kuin haluaa tosiaan sitä tehoa säädellä vähän paremmin. Mutta tosiaan tänne laitetaan bensaa ja
Sitten tässä bensapullossa on pumppu, millä sitä painetta, en nyt viitti alkaa tätä pumppaamaan, mutta tästä tosiaan saa tänne painetta ja sitten se tulee paineella sinne keittimeen ja näin poispäin. Mutta se asia käydään läpi sillä videolla, jonka tuohon linkkasin. Ja tosiaan tässä on itse asiassa kaikki keittimet, niin mitkä mulla on silleen käytössä. Et tietenkin joskus pohjoisessa erityisesti ne tulee sitten jonkun verran kokattua nuotiollakin ja sitten mulla on siihen sellainen hiiliteräs paistinpannu ja sitten kattilat on yleensä näitä samoja kattiloita mitä tässäkin. Että mulla ei ole siihen hommaan mitään eri kattilaa, paitsi sitten kahvipannu saattaa olla semmoisilla avotulireissuilla sitten erikseen mukana, mutta näistä keittimistä mä ehkä eniten henkilökohtaisesti, kun mä oon meloja, niin mä käytän kyllä trangiaa, koska se on ehkä sellainen, että jos niin kuin näistä kulinaristi lähtee valitsemaan keitintä, niin kyllä mä sanoisin, että se on ehdottomasti trangia. Että siinä tosiaan tuolla nimenomaan kaasupolttimolla se tehosäätö on niin kuin ihan huippuluokkaa ja sitten on 2 kattilaa ja paistinpannu, että pystyy tekemään silleen monipuolisemmin sitä sapuskaa. Mutta sitten jos on fillari-ihmisiä ja ylipäätään oot mikä tahansa millä tahansa välineellä tai ilman välinettä liikkeellä, että jos vaan vettä keität niin retkiruokaa, tommosia niin pakastekuivattuja retkiruokia varten, niin sitten tämmönen pikkusetti on tosi näppärä, millä vaan keitetään sitä vettä nopeasti. Ja mulla itsellä ei ole kokemuksia niistä sellaisista, onko se nyt jetboilin kanssa semmoinen, mihin ruuvataan siihen päälle sellainen pelkästään käytännössä veden keittämiseen tarkoitettu, että niissä on sitten ehkä vielä nopeammin saa sen niin kuin veden keittymään, mutta oikeastaan mitään muuta sille ei sitten teekään sillä keittimellä. Mutta tämmöiset on tosi hyviä. Ihan nimenomaan siihen, että jos vaan vettä tarvii keittää, mutta sitten herkuttelijalle trangia ja sitten se koko riippuen siitä, että minkälaisella porukalla oot liikkeellä. Että jos on niin kuin perhettä varten, niin ehdottomasti toi isompi. Ja sitten jos on sanotaan 1-1,5 ihmistä, niin sitten riittää toi 2,7 ja sitten on olemassa kuin minitrangia, mutta sitä mä en ole koskaan kokeillut. Et se on vähän sellainen ehkä turha mulle, koska mulla on sitten näitä mini-juttuja sit tässä niinku omasta takaa muutenkin. Ja mä en ole ihan varma, siellä minitrangia ei taida saada ollenkaan kaasukeitintä, että se sitten toimii pelkästään tällä tenupolttimella. Mutta jos mä nyt jotain tässä, mitä mä tässä on asioista ajattelen viime aikoina ajatellut, niin jos on trangia hommaamassa, niin testaa ensin, että pärjäätkö tällä tenupolttimolla. Ja että siihen sitten, että se ei nokee niin paljon, niin lisätään pikkasen vettä siihen polttoaineen sekaan. Ja joko marinolia tai sinolia. Ja ne on sellaisia aineita, mitkä sitten kuitenkin kuormittaa ympäristöä vähemmän kuin kaasu. Ja ne on saatavilla huoltoasemilta. Ja sellaisia saa varmaan helposti ulkomailtakin. Ja tälleen. En tiedä sitten, täytyy tietysti ensin selvittää, minkälaisia ne kauppanimet sitten on jossain vaikka Norjassa tai jossain niin marinolin tapaiselle nesteelle, mutta melkein nyt nykypäivänä suosittelisin, että lähdet tällä liikkeelle ja sitten jos alkaa häiritsemään joku ominaisuus siinä, niin sitten päivitä siihen. Trangiassa on se hyvä puoli, että kaikki noita hilppeitä saa ostettua erikseenkin, että jos kahva hukkuu tai mulla on esimerkiksi tuosta isosta trangiasta palannut toi remmi, joskus se sytty jossain nuotiossa tulee. Ja kaikki noita niin härpäkkeitä ja pusseja ja kaikki saa ostettua erikseen, että siellä on niin hyvä valikoima. Ja samoin nyt, että jos joku kattila, vaikka jos on pinnotettu kattila, että jos se pinnote menee rikki ja tarvii uuden, niin se on helppo sitten ostaa pelkästään se kattila siihen, ettei tarvitse koko settiä ostaa kuitenkin. Ja kun tästä tulee tipottain näitä asioita mieleen, niin just tästä pienestä 70-grammaisesta Pocket Rocketista tuli vielä sekin mieleen, että se tulee aika pienelle alueelle siihen kattilan pohjaan se kaasu. Ja mun mielestä se on niinku se semmoinen puolet halvempi keitin, mikä tulee tuon kaasupullon päälle, niin se levittää sitä liekkiä vähän leveämmälle mun mielestä, että se saattaisi olla siinäkin mielessä niinku parempikin kuin tuo Pocket Rocket. Että tuossa Pocket Rocketissa joutuu maksamaan siitä keveydestä ja pienuudesta aika paljon ja osittain mun mielestä turhaa, että jos ei se ole välttämätöntä niin saada ängettyä kaikkia tällaiseen pieneen törppöön, niin musta se on vähän turhaa. Näin. Jos sulla heräsi jotain kysymyksiä, niin jatketaan keskustelua tuolla videokommenttikentässä. Kysy multa tai sitten siellä on tietysti muitakin ihmisiä sitten voi vastailla ja kertoa omista kokemuksistaan näistä retkikeittimistä, mutta tässä oli niin kuin nämä meikäläisen
keittovermeet nimenomaan retkikeittimien osalta, että sitten on muitakin keittiövälineitä, mutta se vielä piti just sanoa se, että jos mä oon yksin liikkeellä, niin mä syön aina noista niin kuin pannuista ja kattiloista, että mä en kuljettele mitään lautasia erikseen. Jatketaan tästä ja pistähän kanava tilaukseen. Ensinnäkin jostain sulle uusi video ja uusi kanava ja me nähdään seuraavassa retkivideossa ja jatketaan tätä retkikeitin keskustelua tuolla videon kommenteissa ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Moi moi!